Hyvältä hollantilainen. Joo, terve. Tuttu paha. 18 tuntia sitten meiltä katosi kopteri, jonka kyytissä oli yksi tyyppi, jolla on AIDS. Tänne johonkin rapakkoon. Ei me nyt Ristus oikein tiedetä mihinä se on, mutta kannattaa mennä vaikka tuonne. Onko se niin Ristuksen tyhmä tyyppi, että se on mennyt Venäjän puolelle? On se aika tyhmä. Ne varmaan eksyjä on nyt korillojen armoilla. No miksi et sä itse mene hakemaan niitä? Mihinkä meitä tässä tarvitaan? Kun joku perkelee hölmö meni sanomaan, hän ottaa parahaa. Tiilikaani! Voi vitu homo. No mikä on? Onko se Eija pistänyt sut lykkimään lyijykynä? Häh? Joko riittää? Tee siitä helppoa itsellesi, hollantilainen. Okei, homo. No vittu sä et ikinä osannut lopettaa. Hyvä nähdä sua, hollantilainen. Mikä vittu solmi? Unohda mun solmiobisnes. Kuulin siitä sun keikasta Haapakoskella. Aika hienoa. Joo, niin vähän niinku ennen. Joo, niin kuin ennen. Miksi et sä sitten tullut Nurmoohin? Ja vittu se mun tyyli. Vittu, sulla mitään tyyliä on, sanot vaan. Vittu. Miksi et tullut? Me ollaan pelastajia eikä mitään saatana murhaajia.